Jätää vaan miettimään, että mikä näistä meillä tällaista vastaa se Kivimäärä. Noin. Yhteistyö toimii etupää ulkoa ja takapää meloa. Mitkä ovat veneiden vahvuudet? Erityisen hyvä miehistö ja ei se muuta kuin liplata itsestään, eihän siitä tarvitse paljon mitään tehdä. Pahvi, maali, liima, teippi, niitä saa käyttää. Painoa on 60 kiloa. Siitä noin puolet on pahvia. 10 kiloa voisi olla maalia, parikymmentä kiloa sitten liimaa. Mitkä ovat tunnelmat tällä hetkellä? Voittajan tunnelma. Kyllä. Ennakkoon jo. Joo, me ollaan niin varauduttu, että siis vahinko ei tule kellokaulassa ja suhteet on kunnossa. Meillä on Team Räpsä. Tämä on Kaarnavene. Me ollaan Mikki ja kumppanit Merihädässä. Mikä on teidän veneenne erikoisuudet? Autokansi. Ja disco. Tax free. Tämä on Kaarinan johtoryhmä, eli Kaarinan kaupungin toimialajohtajat ja henkilöstöpäällikkö ja kaupunginjohtaja niin on tässä ollut mukana. Vene on tuollainen, mitähän toi nyt olisi, 6,5 metriä suurin piirtein pitkä ja kantavuutta on todennäköisesti joku semmoinen 800-900 kiloa. Ja se on nyt tänä vuonna varustettu purjeella. Viime vuonna se oli vielä yksi runkovene ja tänä vuonna niin nyt me mennään tämmöisellä trimaraanimallilla. Paljonko vene painaa? Arviolta jotain sellaista 180-160 kilon luokkaa. Paljonko siinä on pahvia käytetty? Ja tuossa arvioitiin, että semmoinen 100 neliötä ei varmasti riitä, että jotain siellä 100 ja 200 välillä. Paikalleen, niin katsotaan miten käy perässä. Näin huomataan vihdoin. Tunneen tuo tilanne ja sen jälkeen haetaan viimeistä poljua. Ai. Ja tämä Satamari ei ota poljun kiinni, hieno homma. Loistavaa, hyvä yleisö. Tämähän tulee vallanpainoista. Meillä on aikaa mennyt jo, Oskari. Täältä nähdään 1.18. Eli ei ihan sillä heimopäällikön lupa. Ja sitten paikoillenne valmiit. Nostakas. No niin, ja miehet. Näin kello käyntiin. Auto perässä. Katson minä mielenkiinnolla, mitä tästä tapahtuu. No niin. Nyt ollaan nähty lähes samaa tahtia ja samaan paikkaan kuin mitä viimeksi mentiin kuperkeikkaan. No niin. Hienosti tytöt istuu siinä jalat yhdessä komiasti. Ai, ja nyt mennään väärään suuntaan. Se on hirveä talo. Noin, näin. Ja sen jälkeen. Joo, antaa mennä vaan. 1.13, 1.14. Ja vielä pinnalla. Se vaatii aplodin. Vielä pinnalla. Niin, hiukallekin pohjalta apua, ei mitään ongelmaa. Sen jälkeen vedetään ylös. Ja antavitaan paljon aikaa. Loistavasti päästä maaliin. Hei, se on aika. Noin. Hiukan paljon se painaa tuo vene tällä hetkellä. Turvo nyt pahvi. Paikoillenne valmiit ja mene! On insinööriä, on tappeja, on laivastusheittokuntaa, on kaikkea mahdollista, jotenka meillä ei ole todellakaan mitään muuta kuin pelkästään maalia ja aikaa. 41 sekuntia tuohon pisteeseen, se on pohjat tällä hetkellä. Joo, mä sain juuri tiedon täältä, että yleensä jos haluatte, niin saatte kokeilla, että kisan jälkeen tuota venettä ja katsoa miten menee. Tuskiiko niin paljon vielä, että vettä itsensä imänyt. Ja nyt mikä on aika täällä? 21. No niin, tuulta päin, lujaa tullaan. Ja maalissa ne. 1.39 ja 30. Loistavaa aikaa.
No niin, nähdäänkö tänään istunnosäännöstä, se oli mielenkiintoista katsoa, nimittäin tässä on kaveri, joka on ilmeisesti kokoitunut mitä väärintä, sit sulla on todella liian iso ahteri. Katsotaan kun tää, no nyt lähtee menemään. Tämä on jo ennenkin muuten pelannut. Kuuluu myöskin siitä saman tien, että Riimanen väripettää, kun silloin yhteisöstä kello on 1.23. 1.23. Tulkastus puolesta. 1.32. Tiukoja menee. Ja sitten vielä menee. Onneksi olkoon. Ja tervetuloa ensi vuonna uudestaan. Ei ole nimittäin tultava. Se oli niin hieno homma. Varustamo-omistajakin tuli, raha tuli perässä. Hyvä. No niin, siinä he ovat Elia Soutaja ja Paksulompakkoinen mies. Näin. Ja sitten otetaan tyylipalkinto miehistön puvustuksesta. Yllätys, yllätys. Team Räpsä.